Lahtisen Timi, morjesta. Mun olisi tarkoitus tässä näyttää teille vähän pätkiä meikäläisen arjesta. Ja kello on nyt 9:30 ja olisi tarkoitus lähteä hallille vähän. Että vähän reenailen, että eilen oli karvas 3-2 tappia Savonlinnassa ja se on nyt selätetty ja olisi että hallille lähtöaika ja sitten mennään sinne vähän hikoilemaan eiliset kuona-aineet pois ja sitten keskittymään niin sanotusti perjantain hokkimatsi. Mä olen kymppä, koska siellä saattaisi olla katsottu opiskelijoita. Hyvä Jeemo. Mistä sä tätä uuden shown käynyt? Ei muuta kuin salin. No niin, Timpuri. Kerrohan vähän oheisesta. Hyvä oheinen. Taputeltu ja nyt mennään pikku Iitaa nauttii lounas. Mitä sä naurat? Käydään kattoo mitä pikku Iita tarjoi. Hyvä äijät. Hyvä seura. Hyvä jauhaa äijien kanssa lounaalla. Äijä ite jahmittu. Se on mukavaa. Timpuri kokoavassa vähän palaperi. Juuri näin. Mitä? Oltiin tossa vähän poikien kanssa tekemään tosia palapeliä. Se on aika mukava. Vaan käynyt välillä Olkin nuori uudempaan kanssa tekee vähän palapeliä tuolla kirjastolla. Ja 1000 palasia ja 1500 palasia. Se menee aika rattomasti. Ei tuu kotona pelaa tuu pleikkaria joka päivä. Nyt ollaan täällä Gracevillessä ja pojat hankkaa vähän biljardia ja odotellaan, että täällä varmuudessa olisi toi diatovisa ja ollaan siihen nyt, onks tää kolmas kerta kun lähdetään mukaan. Mennyt vaihtelevasti, että Jemalta on aika isot odotukset tänään, että on ollut ihan selvästi meidän heikoin lenkki. Hämin mukaan hän on paras. Voidaan katsoa tuosta sen lyönti. Ton näköistä on ollut se tietovisailukin. Ton näköistä se sen tietovisailukin on ollut. Semmosta me täällä puuhailu. Katsotaan vielä oljen lyönti tosta, kun se leijuu, että se on hyvä. She's the one.
Ei sekään niin. Ei voi. Eli vuosina 1166 vuoteen 1216 myös tunnetaan. Haittaan hänellä suomenkielistä lisänimeänsä. A. Leijonamieli. B. Hampaaton. C. Maaton. D. Olematon. Itse mestari täällä pöydässä. Ei kulje. Käytiin vähän tossa jo tosiaan tietovisaille, että mulla on käyty siellä aina torstaisin vähän katsoa, että mikä on yleistietämys ja välillä mennyt hyvin ja välillä vähän huonommin, että nyt semmonen nousujohteinen on, että oltiin jaetulla viidennellä sijalla, että pääsiäisiin nyt on, että saat kulutettua sen, toskin menee pari tuntia, niin pystyy ainakin pystyy siinä hyvin kuluttaa aikaa ja se on ihan hauskaa. Sitten äijien kanssa vähän jerrytellä ja välillä syödä siinä vähän. Ja se on ihan mukavaa hommaa. Ja on kello 9 ja aika pitkä päivä ollut liikenteessä koko päivän tossa. Nyt vaan kotiin tossa ja vähän iltapalaa ja rentoutumista. Katsoa telkkaria vähän ja sitten alkaakin jo keskittyminen huomiseen hokkimatsiin ja kova peli tulossa, että vaan hävitty pari peliä tossa, niin nyt olisi kiva ottaa se voittaja varsinkin vielä kotiyleisö edestä, että semmoista. Lähdetään keskittyä peliin. Torjunta Toloselta, Riipan tippuu siihen Ipekoman leteen, sieltä hyvä avas Sippalalta ja sieltä pistää sitten Timi Lahtinen kotijoukkueen 1-0 johtoon. Siinä avautui ensiksi vaarallinen paikka Koskisen huonosta syötöstä tuolla omalla alueella Hokille. Tolonen torjuu hienosti, irtokiekon ottaa lopulta Sippala, Ville Sippala lähtee hyökkäykseen. Pistää kiekkoa maalille ja siellä odottaa Timi Lahtinen ja siitä Timi Lahtinen yksin läpi ja ujuttaa tuolta Teemu Seppäsen längistä. Kotijoukkueen 1-0 johtoon, kun 56 sekuntia on avauserää pelattu. Ennättääkö IPK:sta kukaan kiekolle? Ei ennätä. Kyllönen ottaa kiekovisen oman maalin taakse. Aatu Hämäläinen ahdistelemassa. Ja näin lähtee Hokki hyökkää. IPK purkamaan tuon tilanteen, kyllä pystyy. Näin siellä kiekossa Lahtinen pudottelee tuonne omaan päätyyn. Kinnunen rauhoittaa maalin taakse. Pitkällä avauksella sieltä löytyy Sippala yksin läpi. Ja Sippala nostaa rystytä yläpeltiin. Löytyy!
Kaikkonen joukkue siirtyy 2-0 johtoon jo. Kyllä oli aivan loistava läpisyöttö siinä Saku Kinnuselta ja Mikkelän jalkainen Ville Sippala yksin läpi ja Sippala ei erehdy. Pistää kiekkoa rystylle ja nostaa sen tuonne Seppäsen räpyläpuolen yläpeltiin. Se osuu vaan sivuverkkoihin näin siellä Pyykkönen, ei kun Pennonen rauhoittaa peliä. Kiekko siinä Harjulalla, pystyykö? Ei pysty Harjulalla pitämään. Kinnunen, Katosalmi ampuu! Ja ampuu ottelun ratkaisun! Näin Janne Katosalmi Saku Kinnusen esityöstä huudattaa kotiyleisöä, kun 1.45 jatkoaikaa on pelaamatta. Ja kotijoukkue voittaa numeroin 3-2. Vähän se kauva peli, että ajatte ihan hyvää ja sitten vähän huonompaa välillä. Että, mutta tärkeät kaksi pistettä ja lähettää helvettiin.